Mediatutkija olen ja mua pyydettiin tähän paneeliin ehkä sen takia, että jollakin tavalla tämmöistä laajempaa perspektiiviä, mikä on pelien rooliasema sitten kulttuurisesti ja historiallisesti kenties myöskin. Tästä syystä. Sitten seuraava. Jyrki Kasvi on tosiaan nimi ja mä oon pelannut varmaan niin kauan, kun se on ollut teknisesti näillä sähköisillä vimpaimilla mahdollista. Mä tein just sellaista esittelyä omasta henkilöhistoriasta, niin mä tajusin, että mun opinnot viivästy varmaan vähintään vuodella kahden tietokonepelin vuoksi. Mä olisin enemmänkin, koska mä rahoitin mun opintoni kirjoittamalla peliarvosteluita. Ja siinä vaiheessa, kun kurssikaverit paisto hampurilaisia, niin mä pelasin ja kirjoitin niistä. Ja se oli vähän turhan kivaa, mulla ei ollut mitään kiirettä valmistua. Mut sit työelämässä pelaaminen jäi välillä. Ja sitten toisen uupumussairausloman jälkeen mä tajusin, että tämä ei nyt oikein vetele, ja mä rupesin kirjoittaa kalenteriin, että pelaa tietokonepelejä, lue sarjakuvia. Niin mä löysin pelit uudestaan, ja sen jälkeen en ole niistä irti päästänyt. Okei, saanko arvata, että se peli, joka melkein tuhosi sun opiskelussa, oli Elite? Se oli aika monella siihen aikaan. Se ei ollut se, oli, ne kaksi oli. Conquer, se oli tämmöinen monen palaajan Unix-peli, ja sitten VGA Planet, se, nämä sosiaaliset pelit jopa siinä vaiheessa oli mulle tappavia. Okei, selvä. Okei, Mikko. Joo, oikein hyvää iltaa, eli Mikko Merläinen, ehkä se on päätetty EHY-tärjyä pelitaitoprojektista. Kuten KP tuossa sanoi, siis kukkahattu. Olen sanonut pelialan valistaja, ja luulen, että tässä paneelissa sen takia, että usein puhun näistä pelien vastuullisuuskysymyksistä ja näistä. Itse olen aloittanut pelaamisen noin 6-vuotiaana ja perinteisen porttiteorian mukaan se on johtanut sosiaalialalle, eli olkaa varovaisia. Okei, eli kuten tässä joku jo ounastelikin, niin käytännössähän aika paljon on puhuttu siitä, että pelit on osa yhteiskuntaa tai niistä on tulossa osa yhteiskuntaa. Ollaan oltu huolissaan jostakin asioista, ollaan mietitty, että mikä se pelien rooli sitten on meidän kulttuurissa ja millä tavalla pelit sitten turmelevat nuorison ja näin poispäin. Muistaakseni 50-luvulla rock'n'roll turmeli nuorison, 60-luvulla se oli ehkä televisio, 70-lukua en muista, mutta siis niin kuin tavallaan, että mikä on pelien niin kuin tavallaan asema tässä meidän kulttuurissa viitekehyksessä. Ja oikeastaan se olisi niin kuin ensimmäinen kysymys, että millä tavalla omasta näkökulmastanne näette niin kuin pelien sen kulttuurisen merkityksen? Onko peleillä kulttuurista merkitystä vai onko pelit vaan viihdettä, vapaa-aikaa, asia, joka sitten vaan jää jonnekin taka-alueelle sitten, kun ihminen oppii käyttämään frakkia ja pääsee oopperaan. Aloita Mikko vaikka, kun sulla on mikki siinä. No joo, no siis pelejä pelaa nykyään. Voi melkein sanoa, että kaikki. Jos puhutaan nuorista, mennään sinne 10-19-vuotiaisiin, niin puhutaan semmoista, että 95-98% koko ikäluokasta pelaa, ainakin satunnaisesti. Tällaisessa tilanteessa olisi jotakuinkin absurdia sanoa, että peleillä ei ole merkitystä. Pelit on kuitenkin kärsinyt aika monta vuotta todella negatiivisesti julkisuuskuvasta. Jotain kertoo se, että mekin, kun me mennään vaikka vanhempainiltoihin puhumaan vanhemmille peleistä, niin me saadaan vanhemmille, me varoitellaan pelien kaikista vaaroista, niin me saadaan kuitenkin kritiikkiä siitä, että me ollaan liian pelimyönteisiä. Eli meidän pitäisi enemmän kieltää. Mutta peleillä on tosi paljon väliä. Pelit on huikea juttu. Ehkä hienoimpia harrastuksia, mitä tällä hetkellä on tarjolla. Ja tosi ilo ollut nähdä myöskin, että julkinen mielipide pikkuhiljaa hitaasti, mutta varmasti kääntyy myöskin vähän pelimyönteisemmäksi. Ehkä sen takia, että kukaan ei vitti parjata niitä enää nyt, kun ne on tekee rahaa esimerkiksi. Eikä niistä on tullut osa mainstreamia. Hyväksyntä on saavutettu rahan kautta. Oliko Juhalla joku tämmöinen mediatutkijan näkökulma aiheeseen? Kyllä mediatutkijan, siis historiallisesti on tosiaankin niin, että jokaisessa aikakaudessa ja
kulttuuristilanteessa etsitään ne syntipukit ja sitten myöskin tämmöiset utopian kohteet, että rakennetaan voimakkaita myöskin utopioita tällä hetkellä Suomen kansantalouden utopioita rakennetaan jonkun verran pelien varaa. Olen huomannut jo. Ja myöskin näitä pelkoja heijastetaan näihin peleihin, mutta mun mielestä olennaista on myös se, että pelien kenttä on hyvin monenlainen. Että on vaikea lokeroida sitä, että pelit sellaisia ja sellaisia kulttuurisesti, koska mun oma pelaaminen ehkä loppui silloin jossain vaiheessa siihen, kun tuli sellainen olo, että ne oli niin vaikeita ne pelit rupasivat menee niin vaikeaksi, että se menee aikaa ja se vaatii. Ja siis jonkun niin kuin tietyn konsolipelin läpi vieminen on niin hankala ja työläs prosessi, että niin kuin romaani lukee tuosta noin vaan menneen tulee verrattuna siihen. Ja toisaalta niin kuin sama kävi noin sarjakuvien suhteen, niitä tutki joskus aikoina, niin silloin niin, se, että sarjakuvat rupasivat muuttuu niin vaikeaksi, tavallaan siihen tuli se taidestatus mukaan sarjakuvien. Mun mielestä pelien kenttä on niin monenlainen, että on vaikea tämmöisiä yleistyksiä. Pelien kentältä löytyy hyvin taiteellisesti kunnianhimoisia tuotantoja, ja sitten löytyy tätä tämmöistä kulttikamaa, ja niiden käyttömuodot on monenlaisia. Entäs Jyrki, pitkälinjan pelimiehenä ja muutenkin? Komppaisin tuota, että niin, sitähän sanotaan, että kaikesta mediasta vähintään 80% on roskaa. Samalla tavalla peleissä, mutta olisi aika kummallista väittää, että sellainen ilmaisun muoto, johon ihmiset käyttää enemmän aikaa kuin lukemiseen tai television katselemiseen tai elokuvien katselemiseen, ilmaisun muoto, jonka markkinat on paljon suuremmat kuin elokuvabisneksen markkinat, ollut jo toistakymmentä vuotta, että se ei olisi kulttuuria, että sillä ei olisi merkitystä. Tämä on mielenkiintoinen ilmiö, tämä mediapaniikki-ilmiö, että sä jätit mainitsematta kirjallisuuden. Aikanaanhan syytettiin kirjallisuutta siitä, että sitä niin, Hannus, olemme juhannustanssit, joka löytyy täältäkin. Niin, tai sitten Nuoren Werterin kärsimykset. Sitä syytettiin itsemurhista, kun se löytyi jokaisen itsemurhan tehneen nuoren yöpöydältä. Homman juju oli siinä, että kaikki nuoret luki sitä. Että jos halusit löytää jollain tavalla erikoisen nuoren, niin se oli semmoinen, joka ei lukenut Nuoren Werterin kärsimyksiä siihen aikaan. Synkkä oli 1800-luku. Niin, se on vähän sama juttu, että kun, jos tapahtuu jotain, niin joo, sehän pelasi tietokonepelejä. Niin etsikää mulle se nuori, joka ei pelaa tietokonepelejä. Niitä on varmaan aika vähän. Siis kyllä tietenkin niin kun näillä medioilla on ironsa, että kyllä pelin tekijät ja tutkijat ja käyttäjät varmaan on sitä mieltä, digitaaliset pelit on erilaisia myöskin kokemuksellisesti kuin kirjan lukeminen esimerkiksi. Ja ei se mitenkään ollut, tai mun mielestä se ei ole kauhean yllättävää, että jossain Yhdysvaltain armeijassa käytetään simulaatiopelejä, kun harjoitellaan, tai myös terapiatarkoitukseen, tai lentosimulaattoreita käytetään, että puhutaan immersion kokemuksesta. Ja en mä niin kuin haluaisi lakasta matonalle myöskään sitä, että kaikissa ilmiöissä on ääripäänsä, että sellainen niin kuin on ongelmakäyttöä ja on myöskin niin kuin varmaan erilaista harjoitella erilaisia taitoja pelien avulla kuin esimerkiksi kirjojen avulla. Ja niitä opitaan eri tavoin ikään kuin kokemuksellisesti. Siitä voi olla hyötyä tai sitä voi olla myöskin joskus haittaa. Kommentti Jyrkillä tähän. Toki, mutta sitten täytyy ajatella myös, että käyttäähän he oppikirjojakin siellä. Että sitten voitaisiin ajatella, että pitäisikö mennä nyt suhtautua kirjoihin vähän kriittisemmin, kun niitä voi käyttää näin epämiellyttävänä tarkoitukseen. Tästä tulee vähän mieleen aikanaan tämmöinen anekdootti japanilaisista piirretyistä. Huustas Bladet teki ison kokoelman jutun, että ne on ihan hirveitä ja kauheita ja pornoa ja väkivaltaa. Mä olin katsonut Urotsuki Dojin. Jos jokainen, joka tuntee animea, joka on nähnyt Urotsuki Dojin, tietää, millainen se on. Ja ne olin vetänyt siitä yhtäläisyysmerkin, että Urotsuki Doji on yhtä kuin anime. Ja sitten oli jostain kansallistulkassa katsonut, että nuoret tykkää katsoa animea. Ne oli tietysti, mä ymmärrän, että niin tukka seison päässä. Mulle kävi ihan samalla tavalla GTA Vitosen kanssa. Mä luin jostakin, että siinä on pornoa, ja mä pelasin sen läpi, enkä löytänyt yhtään, ja olin todella pettynyt. Siis. Väärää mainonta. Mutta Atte, kun sä oot ollut, tai olet itse tekemässä pelejä, niin miten sä näet siis, ajatteleeko pelintekijä silloin, kun, tai teillä kun lähdetään tekemään Red Lynxin Trialsia tai jotakin muuta peliä, niin ajatteletteko te itse sitä, että me teemme nyt kulttuuria? Vai mikä teillä on niin kuin se lähtökohta? Onko siellä tavallaan semmoinen niin kuin taiteellinen ambitio takana siinä tekemisessä? No on meillä tietysti taiteellinen ambitio siinä, että tehdä mahdollisimman hienoja pelejä, sellaisia, mistä niin pelaajat tykkäisi. Että ne on hienon näköisiä, niitä on tosi siisti pelata. Mukava pelata, elämyksellinen, niin kuin mä mainitsin.
mutta sitten kulttuurin käsitteen on tietysti kysymysmerkki, että mikä se on. Että osittain kyllä. Joo, joo. Anttihan oli laatinut Trialsin pelisarjaan tämmöisen Easter Eggin, siis tämän huikean tietyn tyyppisen pelisisäisen pelin. Mikä sen idea oli? Siis sen Easter Eggin, eli Easter Egg on tällainen niin kuin tavallaan, jossa kerätään vihjeitä ja vihjeet sitten johtaa loppujen lopuksi sitten johonkin tiettyyn päämäärään. Mikä sen idea oli? Oliko se niin kuin tavallaan ihan vaan Antin oma päähänpisto? No yleisesti niin kuin Easter Eggit on sille suurimmille faneille tarkoitettu sisältö, jonka löytää sieltä pelistä sitten, kun sitä pelaa mahdollisimman paljon. Kun pelaa sitä tosi paljon, niin löytää sieltä ne Easter Eggit. Ja ne on niitä tosi fanien, niin ne kultakimpaleet, mitä sieltä löytyy. No tämä kuuluu siihen, tämä arvoitussetti myös. Okei, joko se ratkesi? Onko se joku ratkaissut sen Easter Eggin? Se on niin monimutkainen arvotus, että se on vielä kysymysmerkki, onko se ratkaistu. Okei. Okay. Meillä on myös uusia arvotuksia tarjolla Trials Fusion-pelissä. Eli jos pelaatte Red Linksin Trials-pelejä, niin siellä on todellakin tämmöistä sisältöä, joka ei näyttäydy muuta kuin sitten sille, joka osaa katsoa juuri oikeasta kohtaa. Jos sopii vielä kommentoida tästä kulttuuriasemasta, niin kiinnostaa myöskin se, että mikä instanssi, kuka meille määrittelee sen, mikä on kulttuuri ja mikä on hyväksyttävää kulttuuria. Monelta, jos kysytään, niin esimerkiksi sanotaan skeittaaminen tai parkour ei ole urheilua, koska ne ei jostain syystä vaan ärsyttää esimerkiksi vanhempaa sukupolvea, että se on skeittaamista lähtee meteliä, joten se ei ole urheilua. Samalla tavalla voidaan ajatella, että pelaamista ei välttämättä hyväksytä kulttuurin muodoksi ihan vain sen takia, että se arvotetaan sellaiseksi, että sille ei tarvitse antaa sitä kulttuurin arvoa. Jyrkillä on tähän jotakin kommentoitavaa. Tuli ihan väkisin mieleen tästä, kun ehkä me vähitellen aletaan hyväksyä pelit kulttuuriksi, mutta koska ne hyväksytään urheiluksi. Näitä e-sports-tapahtumia on jo maailmalla ja siis yksi iso pelibisneksen ala on ammattilaispelaaminen. Että esimerkiksi Etelä-Koreassa on useampi TV-kanava, jotka puskee vaan pelejä ulos sitä, kun ihmiset pelaa niitä. Ja sitten yleensä ihmiset TV-näännössä katsovat sitä. Ja kyllä täytyy myöntää, että StarCraft 2 maailmanmestaruuskapat oli, niin kyllä mä olin linjoilla seuraamassa niitä. Se on aivan käsittämättömiä ne suoritukset. Ja tässähän ei tarvi mennä itse asiassa kuin ihan tuohon länsinaapurin Ruotsissa. Darkest Nyheter julkaisee, onko viikoittaista vai kuukausittaista eSports-liitettä, joka on siis omistettu pelkästään digitaaliselle pelaamiselle, kilpapelaamiselle, ja sitä tulee livenä ihan valtiollisilta kanavilta. Se on itse asiassa, mä olen huomannut myöskin, mä en tiedä, mulla on itselläni aika vanhoja lapsia jo, mutta huomasin, että nuorempi 16-vuotias käyttää aika paljon aikaa siihen, että se katsoo YouTubesta pelivideoita. Ja se on semmoinen ilmiö, jota mä en henkilökohtaisesti kyllä ymmärrä. Onko jollakin selitys siihen, että miksi nuoriso katsoo YouTubesta pelivideoita? Mikko voi aloittaa. Itse olen joskus katsonut myös televisiosta esimerkiksi jalkapallo-otteluita. Mäkin olen joskus jo. Ja jos olet harrastanut jalkapalloa, niin sinusta on mukavasti nähdä, kun tosi kovat kaverit pelaa. Ja kyllä meillä on esimerkiksi kotona perheenjäsenille hankittu videoeditointisohta, että hän voi oman kiltaansa raidivideot laittaa verkkoon. Ja katsoo, että hei, noi tekee sen tolla tavalla. Ja mahtava suoritus, että mä en olisi ikinä pystynyt niin kuin heittää tolla tässä pellikonkoa tuossa aikataulussa. Niin. Juha. Mun täytyy vielä täydentää sen verran, kun on mediakäyttöä tutkittu ja mediakulutusta, niin yleensähän se menee niin, että se ei välttämättä niin, että kuvat pelaajat ei käyttäisi mitään muuta mediaa tai kuluttaisi päinvastoin, että yleensä niin kuin se kumuloituu se median käyttö niin, että käytetään monenlaisia eri viestintävälineitä. Ja siis esimerkiksi kun me tehtiin tutkimusta lukemisesta ja lukemisen muutoksesta, minusta oli aika kiinnostavaa, että siinä oli nuorempia, 20-25-vuotias, minun näkökulmasta nuorempia, niin hyvin sisällä tietyissä populaarikulttuurin skeneissä, japanilaisessa populaarikulttuurissa, roolipelaamisessa ja muussa, niin he olivat hyvin innostuneita myöskin kirjojen lukemisesta, jotka liittyy siihen omaan skeneen tai genreen, josta ollaan kiinnostuneita. Se,
se sillä tavalla niin ristiriidasta. Jos ollaan jostain innostuneita, niin otetaan tavallaan niin kaikki kanavat käyttöön. Olennainen kysymys tietysti liittyen pelien katsomiseen, kun nyt viittasin tähän jalkapalloon. Jalkapalloa katsoessahan saa tunnetusti juoda olutta. Saako pelejä katsoessa tunnetusti juoda olutta? Tähän kysymykseen vielä vastausta haluaisin. Mutta hei, mennään tästä niin kuin kulttuurista. Eli ilmeisesti Raatio on tietyllä tavalla aika yksimielinen pienin varauksin siitä, että pelit on kulttuurinen ilmiö ja pelit muokkaa meidän kulttuuria ja sillä tavalla myöskin peleistä voidaan vetää jonkunlaisia linjoja sitten muihin kulttuurin ilmiöihin ja siihen, että mitenkä muita kulttuurin ilmiöitä on aikanaan uusina ilmiöinä kohdattu. Niin kuin sarjakuvasta muistaakseni keskusteltiin 90-luvulla kovasti, että onko se ensin, että onko se kulttuuri ja sitten onko se taidetta ja taidettiin päätyä siihen, että se on kulttuuria että taidetta vai mitkä? Oliko se lopputulos sellainen? Niin, musta tuntuu, että sarjakuvista keskusteltiin jo 70-luvulla. Noin, että yleensä, niin kuin tuossa mainitsit, niin jokainen aika etsii nämä omat kohteensa, josta näitä moraalipaniikkeja myöskin rakennetaan, johon se huoli kohdistetaan. Ja yleensä ne on sellaisia kulttuurialueita, joissa sitten on tietenkin tämä kysymys lapsuudesta ja lapsista, että ne on lasten kuluttamia kulttuurialueita. Ja se menee sen teknologian ja viestinnän kehityksen mukana sitten se huolen kohde. Ja tänä päivänä nyt jos pelaaminen on, niin kuin nämä barometrit näyttää, niin suosittu, niin on ymmärrettävä, että se huoli on kohdistunut sinne. Mutta mä luulen, että se on ehkä siirtynyt jo enemmän näihin mobiiliin, erilaisiin siis verkon ja mobiilin sovelluksiin, joita pänskät käyttää sitten itse niin kuin omaan viestimiseensä, omien kuvien selfien ja kaikkea tämän tyyppisen kuvien käyttöön ja miten niitä levitellään ja jaetaan ehkä enemmän jopa pelaamiseen. Että voi olla, että pelaaminen niin kuin digitaalinen tavallaan niin alkaa olla vähän normalisoitunut ja tässä mielessä. Se on vähän pasee. Okei. Testi-ikäiset äijät siitä on innostunut, kun on itse elänyt näiden, enimmäkseen. Näiden pelien. Muistaa hämärästi vielä pongin. Mutta hei, tämä kulttuurinäkökulma oli toinen. Toinen mielenkiintoinen näkökulma, johon tietysti itsekin törmää ja jonka kaikki me törmätään, on se, että mitenkä mediassa pelejä käsitellään. Siitä on jo alustavasti puhuttukin tässä. Mutta onko teidän mielestänne, tai mikä teidän mielestänne on se asia, mikä median tavassa käsitellä pelejä on ehkä se kaikista niin kuin ärsyttävin, tai minkä itse haluaisitte korjata? Onko kuka valmis ampumaan ensimmäisen kommentin? No jos mä avaan tämän Pandoran lippaan. Miltä tuntuisi ajatus siitä, että meidän elokuvatoimittaja ei ole koskaan käynyt elokuvissa? Et kirjallisuuskriitikko ei ole lukenut yhtäkään kirjaa. Se on ehkä katsonut olkapään yli, kun joku lukee. Tai ei ole sukutaitoinen. Ja tämä on se tapa, jolla pelejä pitkään on kohdeltu valtamediassa. Nyt on alkanut näkyä jopa sellaisia kulttuuritoimituksissa sellaisia henkilöitä, jotka pelaa, jotka kirjoittaa peliarvosteluita, eikä ainoastaan näitä mitä tämä on, järkytyksiä vuodatuksina sinne lehden sivuille, että kehitys on parantunut huomattavasti. Tai sitten, että toimittaja avoimesti kertoo, että en ole pelannut ja kokeile, niin miltä tämä tuntuu. Se on vähän tämmöinen, että en ole koskaan ollut tavannossa ja hyppää sinne päin. Ja ne kunstijournalistinen lähestymistapa, Hunter S. Thompson, suuri hainmetsästys tyyppisesti. Joo, se oli muutama vuosi sitten, mutta nyt on alkanut näkyä jopa niin kuin valtamediassa kunnon pelikritiikkejä kulttuurisivuilla. Ja se kertoo ehkä median aikuistumisesta sitten myös. Mä oon erityisesti pitänyt siitä, että pikkuhiljaa ollaan vähän menossa poispäin siitä tosi pelkokeskeisestä uutisoinnista ja siitä kirjoittelusta hiljalleen semmoiseen vähän tasapainoisempaan journalismiin. Ja pelko myy. On helppo myydä lehti tai saada ihmiset klikkaamaan sitä linkkiä, jos siellä puhutaan peliaddiktiosta, jos puhutaan kouluampumisista, jos puhutaan pelien väkivallasta, aggressiivisista tekevistä vaikutuksista ja tällaisista. Mutta sitä vastaan tehdään aika paljon myöskin työtä ja esimerkiksi tälleen näin niin kuin pelihaittojen kanssa työskentelevän näkökulmasta
niin jokainen semmoinen tavallaan huonosti kirjoitettu paniikkijuttu vaikeuttaa meidän työtä hirvittävän paljon. Jos meillä on vaikka ongelmallisesti pelaava nuori, jonka vaikka masennus tai koulukiusaaminen näkyy pääasiallisesti siinä liiallisessa pelaamisessa, niin jos vanhemmat lukee sen kauhun jutun jostain lehdestä ja tekee siitä semmoisen päätelmän, että okei, nämä pelit on nyt tämän niin kuin homman ytimen. Kulttuurisivujen taidekritiikin tarjontaa Maarit Jaakkola itse asiassa Tampereen yliopiston tiedotuslaitoksella tai tiedotusopistolla tehnyt tutkimuksen, ja kyllä se osoittaa, että ehkä aikaisemmin, tai mulle tuli sellainen kuva, että aikaisemmin pelejä on ehkä käsitelty enemmän jossain muualla kuin siellä kulttuurisivuilla, että se juurikin nämä moraalipaniikit ja siis nämä uutiset ja järkytykset, ne ei välttämättä siellä kulttuurisivuilla, vaan jossakin muualla. Ja nyt niin kun pelit on tullut sinne muiden kulttuurin alueiden rinnalle kulttuurisivuilla selvästi ihan viimeisten vuosien aikana sen vertailun mukaan, ei toki siellä niin kun yllää edelleen nämä kirjallisuus ja kuvataiteet ja musiikki, mutta sinne on tullut näitä uusia muotoja ja pelit on yksi niistä, eli se kertoo jollakin tavalla tästä ehkä pelien kulttuuristatuksen kasvamista myöskin siitä, että sitä pelejä käsitellään muutenkin kuin näiden järkytysten ja kauhistuttavien kokemusten kautta. Onko ajatella noin tekijän näkökulmasta, kun ajattelet, että mitä pelialasta puhutaan? Tosi aika paljon varmasti on puhuttu positiivisiakin asioita viime aikoina, mutta mikä on se, mikä tekijän näkökulmasta ehkä eniten pelien käsittelyssä mediassa ottaa päähän? No, mä sanoisin, että pelien arvosteluiden tai pelien kärjistäminen tai yhteenmukaistaminen on ehkä se isoin asia. Asenteet ottaa niin kaikki peleihin ja kärkistää ne. Niin kuin voi sanoa kirjoista, että kirjoja on satoja tuhansia miljoonia, jokainen kirja on kuitenkin yksittäiskappale, mistä voi tehdä sen arvionsa kirjasta. Että voidaan sanoa, että kaikki kirjat on jotain, mutta samalla tavalla, että kaikki pelit on jotain. Mutta pelejä ja kirjoja on kuin kaikkia miljoonia kappaleita, ne on kaikki erilaisia. Ja jokaista pitäisi pystyä lähestymään jollakin tavalla ehkä hieman yksilöllisemmin kuin sillä, että sanotaan, että kaikki kirjat tai kaikki pelit tai kaikki hip-hop on jotakin tiettyä, tietynlaista. Ehkä yksi sellainen henkilökohtaisesti, mikä on ärsyttänyt viime aikoina, on ollut se tavallaan se huikea niin kuin talousinto. Eli tavallaan siis on totta kai on hienoa, että peliala menestyy, on totta kai hienoa, että sitä myös uutisoidaan. Mutta tavallaan se uhkaa välillä, tai tuntuu sieltä, että se välillä uhkaa myös esimerkiksi nimenomaan se pelien niin kuin kulttuurinen sisältö tavallaan jää sen varjoon sen, että mitä niillä tienataan. Sitten sanotaan, että meillä on just Red Lynx tai meillä on Supercell, että ne on tehnyt jonkun tällaisen pelin ja sitten siinä pelissä tehdään jotain ja se tekee hirveästi rahaa. Mutta sitten välttämättä kukaan ei oikeastaan tiedä, että mitkä niitä pelit on, mitä niinku pelataan, mitä niiden pelien niinku sisältö on. Et jotenkin siis se, että intoillaan siitä, että hei, nämä tuottaa, että hassua, että tämmöinen niinku ihme hömppä tuottaa rahaa, mutta paljon se tuottaa. Ja ehkä sitten tuohon aikaisempaan kulttuurikeskusteluun palatakseni, niin sähän meiltä vielä Suomesta puuttuu on oikeastaan suomalainen peli. Mietitään esimerkiksi japanilaista pelikulttuuria, niin kuin Okamia ja muuta, niin sehän hyvin vahvasti ammentaa niin japanilaisesta kulttuurista ja muotokielestä ja kansanperinteistä. Että koska näemme niin kuin Kalleliaa, niin sen Kalevala peli. Itse asiassa tuohon voin vastata sen verran, että opetus- ja kulttuuriministeriö on vuoden 1995 jälkeen investoinut laskujeni mukaan noin 6,32 miljoonaa euroa kalevalaisgallelianisen pelin tekemiseen, mutta jostakin syystä siitä ei ole kyllä tullut mitään. Sitä on tehty nimittäin aika monessa otteessa, on yritetty reflektoida suomalaista kulttuuria pelin kautta, mutta se ei ole ollut kauhean onnistunut pyrintö. Ilmeisesti sillä ei kansainvälisillä markkinoilla ole ollut kauheasti kysyntää. Eikö tuollainen toimintapeli Mannerheimista olisi paljon parempi idea tällä Se voisi olla tietysti yksi semmoinen lähtökohta. Siinä on vaan se sama ongelma kuin sillä Kalevalalla, että Mannerheim ei ole kiinnostunut Suomen ulkopuolella, mutta Tomo Finlandista on 21 kertaa tekemistä. Joo, mutta mä en välttämättä haluaisi tehdä Tomo Finlandista toimintapeliä.
Se voisi muuten myydä. Atelle vielä sellainen kysymys, että Mikko tuossa puhui tuosta niin kuin rahasta, niin aika paljonhan myöskin pelinkehittäjä niin kuin piireissä on puhuttu siitä, että onko meistä tullut liian ikään kuin markkinavetoinen toimialana, että puhutaanko liikaa rahasta, pitäisikö enemmän puhua pelinteon perusarvoista, hyvästä pelisuunnittelusta, hyvästä käyttäjäkokemusta, mitä olet itse mieltä siitä? Puhutaanko nykyään mediassa liikaa pelien yhteydessä nimenomaan sitä rahasta? No, kyllä. Että tietenkin niitäkin pelejä voisi uutisoida, mitkä ei ole ehkä ollut ihan niin menestyneitä, joissa on sellaista sisältöä, mitä pelaat haluaa pelata. Ja on jotenkin niin kuin merkittäviä, ehkä pienemmällä yleisöllä. Samalla tavalla kun uutisoidaan esimerkiksi näytelmistä ja muista tapahtumista Suomessa. Niin, runokirjoja myydään. Mä en tiedä, mikä on runokirjan keskimääräinen myyntiluku tällä hetkellä, mutta käsittääkseni se on noin 500 kappaletta. Ja kyllä niitä kulttuurisivuilla yleisesti ottaen aika paljon niitäkin arvostellaan. Tomi Taberman oli tietysti eri asia, mutta käsittääkseni tosiaankin runokirjojen painokset on oikeasti luokkaa alle 1000 kappaletta useimmin. Tietysti niiden taloudellisten menestysten uutisoinnilla oma funktionsa siinä, että saadaan taloutta kasvatettua. Niin, totta kai joo, että se on myöskin tämä näkökulma. Oliko Juhalla vielä kommentti? Joo, siis tietenkin kun ajattelee taloudellista tilannetta, missä Suomi makaa, niin paperitehtaat ja perinteinen teollisuus on melkoisessa rakennemuutoksessa, niin etsitään kaikkia näitä aljankorsia. Niin kun näytit tuosta noita tunnuslukuja, niin onkin jonkun verran Akuaasen kanssa, joka tilastokeskuksessa näitä kulttuuritalouden indikaattoreita rakentelee ja veivailee ehkä eniten Suomessa, niin näistä on ollut tekemisissä. Ja tämä on kiinnostavaa, että peliteollisuus on todellakin uhittanut joku suomalainen elokuvateollisuuden monta kertaa tässä liikevaihdossa, mutta sitten jos ajatellaan tätä henkilömäärää semmoista toimialalla, niin peliteollisuus ei ole ihan hirmuisen työllistävä kuitenkaan siinä mielessä, että vaikka se kasvaa koko ajan, mutta ei ole niin työvoimavaltaista samassa mielessä kuin monet näistä aloista, mitkä on kärsinyt, että se kannattaa tietenkin pitää mielessä, mutta sen niin liepeillä ja ympärillä rakenteet, kun mä sen Akun kanssa olen jutellut, niin tämmöinen pienen maan kulttuurituotantomahdollisuuksia, niin mulla olisi hirveän vaikea kuvitella, että Suomesta tulisi koskaan mitään niin maailman johtavaa elokuvatuotantomaata. Mutta mä voin kuvitella, että meiltä tämmöistä niin lyhyempää audiovisuaalista tuotetta, pelit ei välttämättä ole lyhyempiä, niin kuin tässä on ollut puhetta, että ne saattaa vielä 4 vuottakin konsulttorin tekeminen, mutta ihan siis vaikka mainontatyyppistä tai tämmöistä videoklippityyppistä, mitä tahansa, mikä tämä digitaalinen uusi teknologia antaa mahdollisuuden, Suomella on mahdollisuuksia sinne, ja sieltä voi niin nousta kaikenlaista, joka liittyy myös tähän peliteollisuuteen. Mä näen, että siinä on paljon semmoista hypätystä, mutta mä ymmärrän sen, että tässä tilanteessa niin tartutaan myös siihen oljenkorkuun. Jyrki. Tuli tästä mieleen, että minkälaista pelikulttuuria saataisiin aikaa, jos me saataisiin Suomeen tämmöinen Suomen pelisäätiö, joka toimii semmoinen elokuvasäätiön periaatteella, että ja rahoittaisi tämmöisiä kunnianhimoisia, kulttuurisesti korkeatasoisia, kotimaisia pelihankkeita. Niin, voihan se tietysti, Mä nyt en ota kantaa poliittisesti korrektisesti, en nyt ota tällä kertaa kantaa tuohon aiheeseen, mutta tietysti täytyy sanoa niin kuin siitä näkökulmasta, että siinä olisi tietysti se riski, että ehkä kävisi niin kuin jossakin on käynyt, että luodaan tämmöinen virtuaalitodellisuus, jossa yritykset sitten toimii ja se ei välttämättä se markkinatodellisuus, se virtuaalitodellisuus sitten kohtaa, mikä tarkoittaisi käytännössä ehkä enemmän pahaa kuin hyvää. Mutta en tiedä. Niin, tämmöisiä saattaa joskus tapahtua. Olen kuullut, että näin on joskus jossakin käynyt. Mutta hei, tietysti yksi semmoinen asia, mihin jo tässä pikkusen viitattiinkin, että kun pelithän on globaali ilmiö. Siis periaatteessa Red Lynxillä, niin teillähän on pelaajaa 90 maassa, 100 maassa, eikö jotain sellaista ainakin? Periaatteessa kaikkialla, missä pelataan, niin varmaan joku ainakin pelaa teidän pelejä. Joo, iTunes App Storessa esimerkiksi myydään mobiilipelejä, niin se kauppapaikka on
toiminnassa yli 100 maassa. Eikä käytännössä sillä on niinku tämmöinen globaali yleisö, mutta jos ajatellaan nyt sitten vähän, otetaan tämmöinen patriottis-nationalistinen näkökulma, niin kuinka suomalaisia pelit sitten voi olla? Sä viittasit siihen Kalevalaan, mä ymmärrän, että se oli tietyllä tavalla ehkä vitsi, mutta onko peleissä sitten, näettekö, että peleissä voi olla jotakin semmoista, joka on leimallisesti suomalaista? Kyllä mä ottaisin mallia, sanoisin, että voi olla, Japanihan on sen todistanut, että kyllä japanilaisen pelin heti tunnistaa ja johtuu juuri siitä, että se ottaa siitä japanilaisesta kulttuuriperinnöstä niin paljon. Se on sääli, että me ei olla nähty esimerkiksi niin kuin etelä-amerikkalaista pelikulttuuria. Meillä ne on sellainen kunnon sambasta ja latinosta ammentava maailma. Ihan samalla tavalla puhutaan ranskalaista elokuvasta. Mä odotan sitä päivää, että mä voin niin kuin nähdä siinä tämmöisiä heijastuksia. Mutta totta kai ne markkinat on maailmanlaajuiset. Sehän on ollut sen meidän elokuvateollisuuden ongelma, että se on tehnyt kotimaan markkinoille. Ja näin pienillä markkinoilla ei oikeastaan kannata muuta tehdä kuin tuettua bisnestä. Eli vielä joudumme odottamaan sitä suomalaisen pelialan kareliaanista palokärkeä, joka jollakin tavalla sitten jollakin määrittelee koko suomalaisen pelin uudesta. Se on muuvit, jos ei tuolla Finlandi. En tiedä, kumpi noista nyt on sitten se miellyttävyyden vaihtoehto. Mikko? Ehkä muumeista toiseen teemaan. Jos miettii sit ihan peliä, joka sit voisi oikeasti voisi olla tavallaan suunnattu kotimaisille markkinoille, mutta teillä ajattelisi mahdollisesti myös sitten globaalia menestystä, ja jos haluttaisiin vaikka lähteä tekemään, jos tehtäisiin Suomessa tämmöinen 3A-peli, no toinen maailmansota on loputtoman suosittu genre esimerkiksi räiskintäpeleissä, niin missä viipyy esimerkiksi talvisotapeli? Voisi hyvinkin kuvitella sille kotimaiset markkinat, ja toisaalta sille voisi hyvin kuvitella myöskin ulkomaista myyntiä. Eli voisiko siinä olla sitten joku tällainen tematiikka? Sotahan nyt myy aina, talvisota myy myöskin aina, aamat ei koskaan umpeudu. Ja näin, että voisiko joku tällainen sitten olla mikä samaan aikaan täppäisi sekä tähän kansalliseen että kansainväliseen markkinaan? Onko Atella tähän jotakin, tarjota jotakin niin kuin tavallaan karelianista palokärkeä tähän? Kyllä mä sanoisin, että suomalaispeleissä on kuitenkin jonkinlainen suomalainen elementti, että niihin on, no esimerkiksi me ollaan haluttu saada Trialsissa semmoista suomalaista sisua, semmoista meininkiä, joka, no sitä mikä suomalainen sisu sitten on, että me esimerkiksi tehtiin tämmöinen Draw Race 2 peli mobiililaitteelle, me haluttiin sen mahdollisimman näyttävä markkinointikuva, sellainen joka niin kuin viestittäisi sitä, että on voittanut, että on tosi hieno hetki. Minkälainen me tehtiin siitä kuvasta, mä voin näyttää sen teille. Se oli tällainen. Eli siinä oli suomalaista sisua sitten. Niin suomalaista sillä, voiton riemua. Niin sillä kuvalla me saatiin se fiilis siihen. Kun ne pelaajat näkee sen markkinointikuvan, ne saa sen fiiliksen sen. Onko Herkmanilla mediatutkijan näkökulmasta niin jonkunlaista mahdollisesti? Karelianen palokärki vai? Joku karelianinen palokärki tähän on nyt saatava, että kun otin kerta asian esille. No ei kannata ainakaan savolaisuutta sotkea siihen suomalaiskansallisen idean aika hämäläisyyttä, että ehkä se karelianinen palokärki olisi parempi. Mulla on sellainen kuva, mä en siis tosiaan itse tässä viime vuosina paljon pelannut, kun jotain Super Mariota lasten Nintendolla lähdään lätkinyt ja seurannut, kun penskat tanssii dancepartia, mutta että kyllähän on jotain sellaista kansallista siinä taustalla, jos on jotain urheilupelejä esimerkiksi, että ne lajit, joita meilläkin harrastaa, eikö lumilautoista esimerkiksi suomalaisia taustaisia pelejä? Joo, Hausmarkku teki niin. 90-luvun loppupuolella. Et jotain tämmöistä niinku taustaa saattaa olla siinä, mitä täällä touhutaan ja tehdään, ja ympäristöt saattaa niinku jättää jälkeensä näihin pelien visuaaliseen maailmaan ja sen tyyppistä ehkä jälkeen. Mutta tosiaankin olisi jaksako, jos ajatellaan bisnestä, niin kantaa pelkästään ikään kuin sellainen peli, joka olisi ihan suoraan suunnattu pelkästään suomalaisen markkinoille, mä en tiedä. Ei kannata, joo. Kyllä mä sanoisin, että kun kreatiiviset työntekijät esimerkiksi menee tuolla luonnossa ja
ja Lapissa ja muualla, ne saa ilman muuta ideoita siitä, mitkä sitten näkyy niissä peleissä. Mm. Sitä kautta kanssa se suomalainen luonto ja meininki, niin kyllä se näkyy niissä peleissä. Niin mä olin itse aina joskus tätä asiaa ajatellut ehkä enempikin sitä niin päin, että sen sijaan, että niin kuin reflektoitaisiin suomalaista kulttuuria, niin itse asiassa suomalainen pelin kehittäjähän kehittää suomalaista kulttuuria, nimenomaan suomalaista pelikulttuuria, joka sitten taas ehkä jossakin vaiheessa markkinoiden ikääntyessä ja näin poispäin, niin rupeaa saamaan jotakin semmoisia karakteerisia piirteitä, jotka on niin kuin tietyllä tavalla suomalaista pelikulttuuria, vai mitä oli Jyrkillä mielessä? Tuli vaan mieleen anekdootti tästä talvisodasta. Mä olen yrittänyt nyt muistaa yhtä kirjaa, jossa tämmöinen, se on vanha kirja tietokonepelien tekemisestä. Siinä se kirjoitti just manas sitä, että Suomen rintama on niin vaikea, että hän on esimerkiksi tehnyt Henita-rintamapelin ja se katkaisi sen Leningradista vain sen takia, että hänen ei tarvitse käsitellä suomalaisia. Sanoit, että mikään matemaattinen mallinnus ei niin kykene enää, että joko niin kuin joku yksi suomalainen hiihtopartio sitten valuttaa Moskovan, tai sitten Ahvenanmaa, Suomi on Ahvenanmaata myöten miehitetty 3 päivässä. Eikä tekoäly ei pysty korvaamaan. Se tekoäly ei niin kuin pystynyt mallintamaan suomalaista hiihtosissiä. Eli yksi suomalainen hiihtosissi vastaa 10 tekoälyä. Kyllä. Oliko Mikolla vielä jotakin lisättävää? Kyllä tämä on vähän tyhjentävä. Mun mielestä se oli kans aika hyvä semmonen. No vielä yhtenä kysymyksenä niin kuin tavallaan tässä ennen kuin sitten pyydetään yleisöltä muutama kommentti, niin mitenkä te näette pelien kontribuutiosta muuhun kulttuuriin? Nyt ollaan puhuttu, että muu kulttuuri kontribuoi peleihin, mutta entäs kontribuoiko pelit muuhun kulttuuriin? Saadaanko muuhun kulttuuriin peleistä sitten jotakin mahdollisesti? No sehän nyt näkyy elokuvissa, ei tarvitse mennä kuin katsomaan tämän päivän Hollywood-leffoja, niin ei mikään muun perustakaan kuin peleihin oikeastaan nykyään. Että se virtahan on kääntynyt sillä tavoin, että on hyvin monimutkainen nykyään ylipäätään se vuorovaikutusverkosto näistä kulttuurituotteista toiseen populaarikulttuurissa. Elokuvia tehdään peleistä ja elokuvista tehdään pelejä ja sarjakuvista tehdään elokuvia ja pelejä ja niin poispäin, että sehän on sellaista hyvin, puhutaan intermediaalisuudesta. Eikä maailmasta tullut pelottavan postmoderni. Viitataan milloin mihinkin. Kyllä se ehkä kaikkein hauskimpia on juuri nämä, että ne löytää ne pienet viittaukset siellä. Että hetkonen, mitä toi pelihahmo on tuollainen nimi ja se puhuu tuommoisia juttuja. Ei, sehän tarkoittaa viittaa nyt tähän hahmoon tuossa pelissä. Ja tässä on ollut hauska niin kuin näyttää klassikkoelokuvia niin kuin nuoremmalle pelaajasukupolvelle perhepiirissä, kun just tämä, että tästä toi tulee, jos tämä nyt katsottiin myös vanha Conan alusta vuosien takaa. Hieno elokuva muuten, se Conan. Juuri se. Se Conan. Ei niitä ole kuin yksi. Sitten tietenkin jos miettii, niin pelaaminen pelit eri muodossaan yhä enemmän tulee yritysmaailmaan, koulumaailmaan. Ihan meidän perusarkeen. Meillä on tavallaan tämän hetken iso tämmöinen niin kuin buzzword on tämä pelilistäminen. Eli on huomattu, että pelaaminen ja pelit on hauskoja. Ja sitten sen ajatusketjun kautta, kun tylsiin asioihin liitetään pelielementtejä, niin yllättävästi tylsistä asioista ainakin ideaalitilanteessa tulee sitten hauskoja. Eli tavallaan peliopetus on esimerkiksi tällä hetkellä sellainen juttu, joka tekee tuloaan. Ja jota niin aina vähän yrityksen erehdyksen kautta haetaan, mutta selkeästi nyt tuntuu, että pelaamisen ja leikkimisen arvo meidän kulttuurissa ylipäänsä on tällä hetkellä niin kuin nousussa kaiken kaikkiaan. Ehkä se on myöskin sitä, että meillä on tämmöinen meikäläisen ikäpolvi, joka niin kuin elää tätä ikuista loputonta lapsuuttaan aina. Ja tavallaan ruvettukin kyseenalaistamaan vähän myös sitä, että onko pakko missään vaiheessa kasvaa niin kuin tylsäksi aikuiseksi, vaan voiko kasvaa silleen hauskaksi. On pakko, ei alla. Aina. Oliko Atella vielä tähän jotakin, eli mitenkä pelit sitten niin kuin näkyy muussa? Antaako ne jotakin sitten tälle muulle mediakentälle pelit vai onko se niin, että se on toisinpäin? Mulla tulee ensimmäisenä mieleen niin kuin markkinointi, niin pelit.
pelejä käytetty markkinointiin. Peleistä on tehty elokuvaversioita, vaikka peli on aika sama, niin sitä on tehty vähän erilainen eri markkinointitarkoitus. Se ensimmäisenä tuli mieleen. Eikä periaatteessa niin kuin joku brändi, niin kuin, no Tomb Raider on varmaan yksi semmoinen tyyppiesimerkki. Luotiin pelin kautta ja sitten tuli leffat ja näin poispäin. Ehkä tämä olisi sitä, mitä sä tuossa niin kuin haet. Joo, tai samaan aikaan kun julkaistaan elokuva, esimerkiksi sen samaan aikaan julkaistaan peli samasta aiheesta. Sitten niiden markkinointi tukee toisiaan. No, aivan. Okei, mutta tässä vaiheessa meillä on vielä hetki aikaa, jos yleisöllä on kysymyksiä, niin kysykää ja kertokaa, keltä kysytte vai kysyttekö kaikilta. Siellä on yksi käsi ylhäällä. Kantaa ottava puoli, niin miten te näette, että onko peliala niin kun tarkoituksellisesti aika lailla täysin viihteellistä vai ollaanko siinä niin kun menossa ehkä joskus enemmän sellaiseen yhteiskunnallisesti kantaa ottava suuntaan, tai onko niin kun jopa niin, että ei ehkä haluta, että se koetaan jotenkin huonona? Täällä on runsaasti käsiä pystyssä. Jyrki voi aloittaa ja sitten Mikko. No. Otetaan tälleen perinteisesti esimerkin kautta kumotaan väite. Siis vanha mörkkiklassikko World of Warcraft. Viimeisimmässä päivityksessä Orgrimmarissa on valta vaihtunut ja siellä on alettu etnisiä vähemmistöjä sortaa. Ja siellä esimerkiksi tiettyjä ryhmiä suorastaan niin on alkanut etniset puhdistukset viimeisimmässä vaiheessa. Ja siellä tulee vastaan häkellyttävän tuttuja näkyjä uutisista. Selvästi sijoitettu, otettu niin kuin mallia uutisten kuvamateriaalista, että siellä on vankeja silmät sidottuna polvillaan ja todellisen Horden örkit rynnäkkökivääreiden kanssa niiden takana tähtää niitä päähän valmiina ampumaan. Ja tänne tulee sitten tämä pääraidi, vapauttaa sen kaupungin. Okei, ehkä ollaan sitä mieltä, että ei yritetty neuvotella ensin, ei kasetettu Karosille pakotteita. Mä tultiin armeijan kanssa Evolvista sisään. Oli mulle pieni pettymys. Mä aloitin enemmän semmoista pientä sniikkausoperaatiota takaopesta. Niin tästä tulee mieleeni vaan se, että 70-luvulla lapsuuteni eläneenä se oli traumaattista aikaa muutenkin, mutta leikittiin pyssysotaa poikien kanssa ja sitten joku tuli sanomaan, että miksi te leikitte sotaa, miksi te ette leiki rauhaa. Ja sitten minä kysyin, että miten sitä rauhaa leikitään ja siihen ei sitten vastausta tullutkaan. Mikko, oliko sulla? Joo, eli tuntuu, että hyvin samankaltaisesti kuin miten tuossa elokuvapuolellakin, niin on tavallaan aika semmoinen suurikin jako siinä, että tällaiset isot peliproduktiot tehdään tosi varman päälle. Ja jos mietitään, että siellä on vaikka yleensä esimerkiksi jenkit, että on valtava markkina, niin ei monesti luonnollisesti haluta ottaa sitä riskiä, että yhteiskunnallisella kritiikillä peli yhtäkkiä päätyisikin niin kuin musta listalle ja siis sillä tavalla, että se saisi niin kuin liikaa negatiivista julkisuutta. Sen sijaan kuitenkin sitten taas tuolla niin kuin pienempien kehittäjien indie-peliskenellä niin tulee hyvinkin kannanottavia katattuja pelejä. Hyvänä esimerkiksi Papers, Please, jossa pelataan pienen kuvitteellisen valtion niin kuin maahanmuuttoviranomaista tullimiestä käytännössä, jonka sitten pitää tarkastaa sieltä papereita ja päättää, että kuka pääsee maahan, kuka ei pääse. Ja tällä tavalla, että tosiaan isot produktiot on monesti semmoisia hyvin turvallisesti tehtyjä, joissa yleensä 30-35-vuotias ruskea hiuksinen vaalea ihoinen mies pelastaa rynnäkkökiväärillä yhteiskunnan. Niin tämä tietysti näkyy myöskin totta kai siinä, että turvallisuushakuisuus, että niin kuin esimerkiksi Battlefield on osassa 4, GTA on osassa 5, eli tietyllä tavalla koneisto on aika suuri ja totta kai pyritään maksimoimaan sitten se mahdollisuus tehdä peleillä rahaa. Mä ehkä yhden kommentin tähän vielä, koska nyt kun tämä GTA tuli tuossa esiin. GTAssa oli paljon kohua aiheuttanut kiukuskohtaus, jossa siis kiukutettiin niin kuin Lähi-idästä tutuilla metodeilla henkilöä, ja siihen se tietenkin sai osakseen hirveän paljon mediahuomiota, se oli tehty hyvin graafisesti,
graafisesti ja näin, mutta siinä kokonaan tavallaan sivutettiin se sen kidutuskohtauksen ympärillä käyty dialogi, joka itse asiassa oli hyvinkin yhteiskuntakriittinen. Siinä käytiin dialogia, missä nämä hyvin avoimesti puhuu, että eihän tästä kidutamista mitään iloa ole, mutta hauskaahan tämä meidän tekijöille on. Ja että ajattelen, että meidän hallitus tekee tätä ihan koko ajan, vaikka tämä on ihan tällaista niin kuin epäinhimillistä taukkaa. Mutta tämä ei koskaan päätynyt mihinkään siihen niin uutisointiin, joka keskittyy pelkästään siihen, että herra jestaset kidutusta edessä. Niin. Sori, mä kaappaan, tuli vain yksi toinen hyvä esimerkki tästä Fallout. Jossa pelaaja joutuu jatkuvasti tekemään moraalisia valintoja ja se vaikuttaa siihen, että miten se ympäröivä yhteiskunta reagoi sen jälkeen pelaajaan. Eli jos sä oot luotettava, jos sä käyt kauppaa, jos sun lupauksia voi luottaa, niin sinun aletaan luottaa. Ja päinvastoin, jos sä huijaat, petät, tapat, niin sen jälkeen saattaa vastaanotto olla vähän toisenlainen. Joo, siis se mitä tuli aikaisemmin esille, että pelit on hyvin erilaisia, mutta en mä nyt kyllä näkisi, että tällainen maailman parantaminen nyt ihan, jos käsitellään pelejä jotenkin myöhkeleinä, niin sen ensisijainen tehtävä suuressa osassa peleistä olisi, että ehkä on jotakin muita kulttuurin tai taiteen muotoja, joissa se on niin kuin enemmän otettu tehtävästä. Mutta tämä moraalikysymys on kiinnostava, että peleissä on paljon sellaisia, että joku tekee moraalisia valintoja. Ja mun niin kuin oikeastaan viimeisin räpelysyritys pelien parissa liittyy sen pelin kuin Black and White, jossa niitä leikitään Jumalaa. Ja mulla oli tämmönen PC, ei ollut kunnon käyttö tai pelinohjaaja siinä, että mä jouduin näppäimistöllä sitä sitten pelailla. Ja sitten kun mä olin näppäimistöllä, mä kävin pelastamassa jonkun, olisiko se ollut vielä lapsihahmo, joka oli joutunut jonnekin kuoppaan pudonnut ja mun piti kuljettaa se, että siinä on semmoinen Jumalan käsi, jolla sitä pystyi hallinnoimaan sitä maailmaa. Niin kuljettaa se lapsi sinne kylään äitinsä luokse ja mulla jotenkin sormi lipsahti siinä kesken kuljetuksen ja se putosi se raukka jonnekin rotkoon ja kuoli. Ja mä lopetin pelaamisen siihen. Mulle tuli ihan hirveä morkki siitä ja tämmöisiä niin moraalisia valintoja joutuu tekemään joku tätä Sims-peliä, joka on hyvin suosittu. Niin että minkälaisen roolin ottaa itse, että sillähän myös leikitellään paljon ja kokeillaan näitä, että haluaako olla hyvis vai pahis ja pelata ikään kuin sen pelin mukaisesti tai sitä vastaan, mikä on käsikirjoitettu sinne. Sitä voi käyttää myös tämmöisenä niin kuin, no, jonkinlaisena moraalisena koekenttänä sitä pelaamista joissain yhteyksissä. En mä nyt suurena niin moraliteetteina tai yhteiskunnan kannanottona suurta osaa pelejä pitäisi, mitä mä tiedän. Kyllä siinä enemmän se, niin se hauskan pitäminen ja pelaaminen sinänsä se niin aktina on niin tärkeää. Jos pienen katsauksen haluatte niin kun tehdä tavallaan siihen, minkälaisia ja minkälaista teemoista pelejä tehdään, niin suosittelen esimerkiksi tämmöisen hyvin yksinkertaisen pelin googlaamaan. Hakekaa nimellä vanhainkotipeli, joka on yksinkertainen, hyvin koruton, tekstipohjainen peli, joka kertoo suomeksi elämästä vanhainkodissa. Ja tavallaan tehtiin tälleen niin kuin vanhainkotiuutisten innoittamana. Ja se on oikeasti aika tavallaan aika voimakas kokemus. Muistan, että pelasin toimistolla sen ja vähän saatoin vetistelläkin siinä. Loppujen lopuksi se on hyvin yksinkertainen peli siinä, että voit valita aina muutamasta vaihtoehdosta, mitä sä voit tehdä. Ja vaihtoehdot on yleensä siis sellaisia niin kuin odota, että jotain tapahtuu, kutsu hoitaja, soita omaisille. Jossain vaiheessa omaiset lakkaa vastaamasta puhelimeen, hoitajat suuttuu, koska sä koko ajan kutsut niitä sun luokse. Ja lopulta sulle ei jää muistaakseni muita vaihtoehtoja kuin vain, että sä voit vaan maata sängyssä paikalla ja odottaa, että sä kuolet. Niin se on aika hyvä esimerkki tavallaan siitä, mitä pelillä voidaan tehdä, miten pelillä voidaan ottaa kantaa ja sitten tietenkin siinä mennään jo sitten siellä tavallaan niin kuin myös sitten viihteen ja taiteen rajamailla. Mutta kuulkaa, vanhain kotipeli. Atte, oliko sulla jotakin tähän aiheeseen vielä? No, vähän samaan teemaan liittyen, niin tosiaan siellä niissä indie-peleissä on sitä kantaa ottavaa sisältöä. Että niitä kannattaa katsoa, että siellä on paljon piirteempääkin pelejä kuin tämä mainittu peli. Että siellä on tosiaan ihan niitä hyviä pelejä, mitkä tosi monelle voisi tuoda lisää iloa ja sisältöä. Vaikka ne ei ole niin suosittuja, ne voi olla tosi ne voi antaa tosi paljon sinne pelaajille. Niitä kannattaa tutkia myös. Okei, vielä olisi aikaa yhdelle kysymykselle ja sitten then we're down. No,
Otetaan huomioon tähän, siis kysymys kuuluu oikeastaan siinä, että tavallaan niin kuin, kun on niin kuin pelaajia, jotka niin kuin, ovat niin kuin, on koko elämänsä tavallaan niin kuin ymmärtänyt tämän niin kuin tuotteismallisen niin kuin sen viihdearvon tavallaan kulttuurin kautta tavallaan siis niin kuin tuote johon sen kulttuurin sisältö tavallaan niin kuin pelissä. Mutta sitten tämä free to play malli niin kuin on lähtenyt tavallaan niin kuin siitä lähtökulmasta, että mikä on kaikista tuottavin niin kuin arvo tässä niin kuin pelimarkkinoilla. Ja tavallaan tämän vanhan koulukunnan pelaajakansa näkee hieman tässä niin kuin free to play mallissa vähän uhkana sen, että on huomioitaanko tätä niin kuin kulttuurin tarvetta, näiden ihmisten niin kulttuuritarvetta niin kuin suhteessa niin kuin bisneksen niin kuin tavallaan niin kuin, että onko tämä niin kuin pelikulttuuri tavallaan niin kuin bisneksen maksimaalisen voiton tavoittelun niin kuin uhri. Niin, tämä on tämä kysymys, mitä peliala itsekin on pohtinut pitkään ja johon varmaan ainakin osalla on mielipide, että eli tuhoaako free to play pelikulttuuri? Jyrki. Ehkä se tuo siihen uusia ulottuvuuksia. Jos se on se, joka jää jäljelle, niin ollaan ansaittu se. Enemmän, täytyy myöntää, että pidän enemmän sitä League of Legendsissa, jossa sä voit ostaa pari itsellesi paremman näköisen pelihahmon, mutta et mitään, mikä vaikuttaa sun pelimenestykseen. Että se ottaa vähän pattia kukassa klanssissa, kun sieltä tulee selvästi rahalla puffattu kaveri ja jyrää sut. Niin mä oon itse käyttänyt sitä itse, mä aikanaan pelasin poikien pojan kanssa Remedyn Death Rallya ja se kerkesi pelata niin paljon enemmän kuin minä, että mun oli pakko ostaa isommat kertoimet, että mä pysyin edes jollakin tavalla tasossa. Minusta se oli ihan reilua. Siis, Mikko, oliko sulla? Joo, siis mä en varsinaisesti usko, että free-to-play tuhoaa pelikulttuuri. Se varmasti muuttaa sitä omalta osaltaan. Se tuo myöskin toisaalta pelikulttuuri pariin uusia ihmisiä, mutta kyllä mä jotenkin luotan siihen, että kaikki kukat siellä saa onnellisesti kukkia ja tavallaan, että sen molemmat pelityypit tai kaikenlaiset pelityypit löytää sen oman yleisönsä. Tavallaan kiinnostava ehkä tämmöinen paralleeli löytyy tuolta, että moni ehkä ajatteli siinä vaiheessa, kun digitaalinen pelaaminen rupesi yleistymään tosi paljon, että lautapelit on nyt niin kuin, että lautapelien saru on päättynyt, mutta sitten taas lautapeliskenen elää tällä hetkellä valtavan suurta niin kuin uutta renesanssia ja tulee valtavasti uutta tuotantoa. Onko ajatella tähän joku pelikehittäjän näkemys, kun teidän peleissähän on ollut, onko teillä ollut mitään free-to-play-mallin pelejä? Ei taida olla, vai onko? Meillä on kyllä yksi free-to-play. Joo. Erityyppiset pelit on, peliala tarjoaa erityyppisiä pelejä, semmoisia, mitkä voi laittaa ilmoitteeksi tai mitkä maksaa. Niillä on erilainen yleisö. Hyvin vaikea sanoa, mitä tulee tapahtumaan, koska viimeisen 10 vuoden aikana esimerkiksi mobiilipelien nousu on ollut tosi iso juttu. Ja olisiko joku arvannut sen 10 vuotta sitten, osaisiko tarkalleen arvata, mitä tapahtuu. Niin samalla lailla hyvin vaikea sanoa, mitä tulee tapahtumaan jatkossa niin kuin pelien jonkin kannalta. Sulla on sen verran vaan, että kaikkien kulttuurialueiden ja erityisesti populaarikulttuurin alueiden parissa käydään se historiallisesti niin, että aina kun tulee uusia muotoja, niin sitten on nämä autenttiset ensimmäiset, jotka on ollut siellä harrastamassa ja sitten ne niin ärkästyy siitä, että tämä ei ole sitä oikein, että ehkä 20 vuoden kulttuuri tai 10 vuoden kulttuuri tai free-to-play-peliveteraaneja, jotka niin kuin muistelee sitä, että näin, nyt on muututtu tämmöiseksi, että nämä ei ole sitä alkuperäistä, mitä ne oikeita. Oikeita, niin että niin. Tämä on aika myöskin sellainen kaikissa kulttuurialueissa käy näin. Ihan pakko tuohon ennustamisen vaikeuteen, että runsa yli 10 vuotta sitten, niin kun, kyllä mun mielestä mobiilipelaaminen oli nähtävissä, mutta sitä mä en vieläkään ymmärrä, miksi ei ole paikantamiseen pohjautuvia mobiilipelejä, koska niitähän kokeiltiin vähän tekstiviestin pohjaisena ja ne oli aivan hullun hauskoja. Ja esimerkiksi, että jokainen on itse oma avatarinsa siinä pelissä. Tämä on varmaan hyvä kysymys, mutta siellä oli yksi todennäköisesti hyvin nopea. Hyvin nopea. Ja näissä free-to-play-peleissä vielä näiden reiluudesta. Ennen vanha otettiin 50 peliä pelattiin, kunnes kyllästettiin. Nyt siinä Clash of Clans pitää käydä 20 minuutin katsomassa. On tukkelit valmiina, että voit hyökkää ja on kukin muu hyökkää.
Eihän niitä ole pakko käydä katsomassa, mutta kun Veija sanoo bling, ja se on pikkasen peliriippuvainen, niin se on vähän pakko kuitenkin. Eihän kenenkään pakko juoda, ei alkoholista ole pakko juoda viinaa, mutta silti se juo. Niin sitten, jos on pakko käydä katsomassa peliä aina 20 päälle, niin se on varmaan kansantaloudellisesti kannattaa, niin kuin kallista, kun työntekijät käy paskahuolissa aina katsomassa, niin tukkanut varmiin. Tästä me päästään kohta ihan sinne perinteiseen tupakkataukokeskusteluun. Mutta mä en tiedä, onko tuohon nyt mitään kantaa. Jyrkilä on varmasti aina kanta kaikkea, että anna tulla nyt sitten. Tuosta, se on vaan niin pirullisen hyvin suunniteltu. Se on hyvä esimerkki siitä, että hyvä pelisuunnittelu ei todellakaan ole pelkkää ohjelmointia eikä insinööritiedettä, vaan tässä on kyllä ollut psykologit myös mukana suunnittelemassa. Kun nyt se kerrankin se peliriippuvuus mainittiin. Mutta oikeastaan musta aika hyvin tuli vastattua tässä nimenomaan se, että se tosiaan, että sitä ei ole pakko käydä katsomassa. Se on semmoinen kiinnostava tilanne ja se on tavallaan aika kiinnostava ongelma myöskin. Se on semmoinen, miten me kukkahatut aina KP:ta hätyytellään ja pelialalle räksytetään. Mutta se on kiinnostava tilanne just siltä osin, että hyvä peli on samaan aikaan usein peli, joka koukuttaa. Ja sen, miten me sitten löydetään mahdollisesti niitä sellaisia juttuja, millä me saadaan pelit pysymään hyvinä ja koukuttavuus positiivisena tekijänä, eikä haittoja aiheuttavaa, niin se on sitten meidän semmoinen jatkuva haaste. Okei, tässä vaiheessa mä kiitän panelisteja. Siteeraten Arto Melleriä, tänne asti on tultu pääkalolipun alla. Kiitoksia yleisölle ja toivottavasti tästä oli teille jotakin iloa. Kiitos.